Nyt puhutaan coachauksesta. Vieraana on Anne Karilahti, joka on siis LCF Life Coach ja Valmentamo-yrityksen toimitusjohtaja. Tervetuloa, Anne. Kiitoksia. Mä haluaisin ihan ensimmäiseksi kysyä sulta, että mitä se on se coachaus? Onko se sama kuin valmennus ja mitä ne molemmat tarkoittaa? No, coachaus on sama kuin valmentaminen. Toinen termi on vaan englanninkielinen ja toinen on sitten niin kuin suomenkielinen termi. Ja vähän molempia tänä päivänä käytetään yhtä paljon. Et alun perin valmennuksessa, kun puhuttiin, niin monta kertaa mietittiin tämmöistä niin kuin urheiluvalmennusta, jossa sitten annettiin esimerkiksi urheilijalle niin kuin erilaisia ohjeita, että miten hän treenaa tiettyjä asioita, jotta hän pääsee sitten tavoitteeseen. Mutta sitten jos me puhutaan ihan niin kuin valmennuksesta sillä tavalla, mitä me tehdään sitä, niin siinä ideana on se, että se valmentaja ei missään nimessäkään neuvo sitä toista ihmistä, sitä asiakasta, vaan asiakas itse oivaltaa erilaisten kysymysten ja harjoitusten avulla, että mikä on se juttu, mitä hän haluaa ja miten hän saavuttaa sen tavoitteensa. Musta olisi mielenkiintoista kuulla, miten susta tuli tämän alan ihminen ja tämän alan yrittäjä? Mä olen aina ollut kiinnostunut siitä, että miten ihmisen mieli toimii ja miten ihminen voi kasvaa henkisesti. Ja ne on tietysti sellaisia aihealueita, mitä meillä kotonakin käsiteltiin. Ja sitten mä olin joku 20-vuotias, mä luin ensimmäisen kirjan, joka oli tämmöinen Wayne Dyerin kirja, Hyväksy itsesi, uskalla elää. Ja se kolahti muhun tosi paljon ja se sopi mun omaan elämäntilanteeseen silloin tosi hyvin. Ja mä sain siitä tosi paljon apuja, millä mä pääsin mun omassa elämässä eteenpäin. Mä innostuin, mä hurahdin siitä aiheesta tosi paljon ja mä aloin lukea paljon niitä kirjoja ja osallistuin paljon erilaisille kursseille. Mä kiinnosti kaikki niin kun, myös se, että minkälainen ihminen on psykologisesti, mutta mä kiinnosti myöskin paljon semmoiset näkymättömät asiat. Mä olin kiinnostunut hirveän monipuolisesti kaikesta ja tietenkin kun mä tutustuin tähän aiheeseen 25 vuotta sitten, niin maailma oli hirveän erilainen. Eli tämmöinen valmennushan ei ollut silloin vielä Suomenmaalla eikä oikein vielä missään muuallakaan päin maailmaa. Että sehän on tullut vasta myöhemmin, että mä oon kasvanut siihen samalla mukaan. Ja Suomessa oli elämäntaitovalmentajan koulutus vuonna 2005 ja mä tiesin kyllä heti, että mä osallistun. Että se on mun juttu ja osallistuin siihen. Ja se oli sitten vuosi, joka muutti mun elämän niin kuin lopullisesti. Ja sitä myöten mä lähdin sitten tekemään niitä valmennuksia. Ja sitten minkä jos miettii sitä yrittäjyyttä, niin mun vanhemmat on tavallaan ollut yrittäjiä, kun ollaan oltu maalaistalossa. Ja sitten mun tausta on tuolla media-alalla, että mä oon työskennellyt myynnin ja markkinoinnin parissa, niin se oli jotenkin hirveän luontevaa yhdistää se oma osaaminen ja sitten myynti ja markkinointi kaikki niin kuin yhdeksi toimivaksi tuotepaketiksi. Mutta ehkä suurin syy oli niin kuin se, että miksi mä lähdin yrittäjäksi, oli se, että halusin olla oman elämäni herra. Tai rouva, kuinka se päin haluan sanoakin. Musta tuli äiti vuonna 2007. Ja ajatus siitä, että mä aamulla heräisin aikaisin ja laittaisin itseäni kuntoon ja veisin lapsen tarhaan ja taas töihin. Ja tämmöistä niin kuin oravan pyörässä juoksemisesta, niin sitten ajattelin, että ei se ole ihmisen elämän tarkoitus juosta oravan pyörässä, että mä en halua sellaista elämää. Ja niinpä mä sitten päätin, että mä en siihen lähde mukaan. Mä perustan oman yritykseen, mä voin lähteä miettimään niitä omia aikatauluja heitä ja löytää semmoisen tietynlaisen vapauden. Niin se on niin kuin tälleen lyhyesti kiteytettynä se, että miten me ollaan tähän päädytty tähän. Eli sä olit oikeastaan sit aika lailla niinku semmoinen uranuurtaja täällä ja koko tämä maailma oli monille tuntematon, kun sä hyppäsit siihen. Joo, se on ihan totta, että kukaan ei silloin Suomessa tiennyt, että mitä valmennus on. Ja mä muistan silloin, kun mun yrityskumppanin kanssa mietittiin, että minkälaisia tavoitteita me asetetaan. Ja meidän yksi tavoite oli se, että me tehdään life coachingista tunnettua Suomessa. Ja tehtiin ihan määrätietoisesti sitä työtä ihan tälleen ruohonjuuritasolla. Ja toki mulla oli niin kuin kontakteja olemassa mediamaailmaa. Ja mä valmensin ihan aluksi toimittajia. Kaikki tutut toimittajat, ketkä mä tunsin, mä valmensin heitä. Ja sitten hän alkoi kirjoittaa juttuja valmennuksesta. Ja siitä se sitten lähti pikkuhiljaa meneen eteenpäin. Ja mulla oli tämmöinen ajatus, kun mä mietin sitä tilannetta silloin, että Suomessa oli vielä niin kuin 10 vuotta sitten, niin ihmiset ei hirveästi puhunut itsetuntemuksen kehittämisestä. Se oli vähän semmoista, niin kuin, se oli kuitenkin outo asia Suomessa. Ja Suomessa oli siihen aikaan niin kuin oli terapia, johon sitten mentiin, jos oli joku ongelma. Ja kukaan ei koskaan kehdannut sanoa, että he menee terapiaan. Se oli jotenkin hävettävää noottavaa. Se on toki se on vieläkin joillekin, niin kuin, no, mutta siitä puhutaan nyt jo paljon avoimemmin. Ja sitten oli tavallaan sit tällaiset niin kuin ihmiset, jotka käytti, niin kuin, hyödynsi niin kuin astrologiaa tai selvännäkijöitä tai että meni tämmöiselle, mä nyt käytän lainausmerkeissä osastoon, hihuliosastolle. Ja siellä oli hirveän kivaa, mutta se ei ollut uskottavaa. Ja sitten mä mietin, että mikä tässä on tämä niin kuin itse, että okei, että
nämä, jotka ei ole uskottavaa, niin siellä se on niin kuin ihan kivaa. Ja sitten taas että tämä, niin kuin, tämä terapiapuoli, mikä oli niin kuin, ja psykologit, jotka olivat niin uskottavia, niin sitä kuitenkin hävettiin ja se ei ollut taas kivaa. Ja sitten mä miettiin, että miten tästä voi tehdä niin, että on kivaa ja uskottavaa. Me lähdettiin rakentamaan siitä näkökulmasta sitä, että tavallaan valmennus on niin kuin makea juttu. Vähän samalla tavalla kuin ihmiset on ylpeitä siitä, että mulla on PT, niin että mä käyn mun personal trainerin kanssa treenaamassa, niin sitä ollaan vähän silleen, että se on niin kuin makea juttu. Ja mä halusin tehdä tästä valmennuksesta nimenomaan makea jutun, ja se oli semmoinen, niin kuin, mikä sitten lähti niin kuin meneen kyllä eteenpäin. Että noita asioita vaan pitää tavallaan aina miettiä, että miten niitä tarjoillaan, niin sitten ne niin kuin aukeaa ihmiselle vähän eri tavalla. Aivan. Eli sä lähdit siitä, että sen tulisi olla kivaa, uskottavaa ja hyödyllistä. Joo. Ja sitten täällä miettiä sitä, että mitä se ihminen on halukas niin kuin ostamaan. Ja sitten myöskin se, että mihin se ihminen on valmis niin kuin tulemaan mukaan. Että jos joku asia on tuntematon tai pelottava tai se herättää ikäviä tuntemuksia, niin se jää hirveän helposti sitten ihmisille kaukaiseksi, että ihmiset ei lähde siihen sitten mukaan. Niin se oli se näkökulma, että ihmisillä on sellainen luottavainen ja turvallinen olo, että he voi osallistua tähän. Ja sitten tietenkin valmennuksessa, kun keskitytään paljon siihen, että mikä sussa on hyvää ja keskitytään niihin sun vahvuuksiin ja positiivisiin asioihin, että sä saat sitä energiaa ja sun tulee sitä hyvä fiilis, niin mä haluaisin tehdä siitä semmoisen, että se, niin kun, se itsetuntemuksen kehittäminen olisi semmoinen ihan normaali asia, yhtä normaali asia kuin se, että katsoo päivällä illalla uutiset esimerkiksi televisiosta. Aivan. No, sä mainitsit jo, että sä aloitit toimittajien kanssa, niin kenelle sun mielestä tämä sopii, tämä valmennus? Valmennusperiaatteessa sopii kyllä hirveän hyvin kaikille, mutta siis ensisijaisesti tietenkin, niin kuin, tai sanotaan sellaisille ihmisille, jotka on valmiit niin kuin tutustumaan omaan itseensä, valmiit myöskin sitten ottamaan tarvittavia askelia, jotta ne pääsee elämässä eteenpäin. Et valmennus ei esimerkiksi sovittaa sitten sellaisille ihmisille, joilla on niin kuin paha kriisi päällä, että ne tarvitsee enemmänkin terapiaa päästäkseen taas niin kuin, saadakseen niin kuin pään veden pinnalle. Jos sulla on esimerkiksi haasteita ajanhallinnassa, niin valmennus sopii oikein hyvin. Et aika harva kuitenkaan menee terapiaan sen takia, että ei pysty hanskaamaan kalenteriansa. Tai esimerkiksi, jos haluat saada sun talousasioita kuntoon, niin valmentajan kanssa on hyvä sparailla, jos sä haluat miettiä, että mikä susta tulee isona tai kehittää sun itsetuntemusta tai miettiä, että mitä sä niin kun alat tekemään työksesi tai miten sä luot parempia ihmissuhteita tai niin tämän tyyppisissä asioissa valmennus toimii hirveän hyvin. Ja esimerkiksi myös semmoisissa tilanteissa, että haluat esimerkiksi opetella uuden elämäntavan. Sopii niin kuin esimerkiksi monet personal trainerit on käynyt meidän koulutuksen, niin he pystyvät tavallaan auttamaan sitä asiakasta sitten jalkauttamaan ne uudet toimintamallit siihen arkeen niin pysyvällä tavalla. Mutta yhtä hyvin valmennusta käytetään, esimiehet saa siitä paljon hyötyä ja me tehdään työyhteisössä valmennusta. Et niitä tietenkin sitten muokataan aina niin kuin niiden asiakkaiden mukaisesti. Käytkö sä muuten, tai käytkö, mutta onko sulla itse valmentaja? Joo, aika paljon meillä on semmoinen vaan niin kuin porukka, kenen kanssa me tehdään yhteistyötä, niin me kyllä valmennetaan toinen toisiamme tosi paljon. Ja se on hirveän tärkeää, että valmentaa toinen toistaan. Mä kysyn sitä, että käytkö sä, niin siitä tuleekin hyvä kysymys, että nykyaikana kun erilaista tekniikkaa, niin välttämättä ei tarvi sen kummemmin käydä missään. Ei. Miten se tapahtuu se valmennus yleensä? No se, miten mä hyödynnän sitten valmennusta, on se, että ne on henkilökohtaisia tapaamisia tai sitten puhelimitse. Asiakkaat saa palvelun puhelimitse käymällä tai onko niitä Skypeja ja muitakin nykyään käymällä? On. Kaikki vähän olisi keinot on nykyään käytössä. Eli jos mä mietin näitä, ketkä meiltä sitten valmistuu valmentajiksi, koska me koulutetaan myöskin valmentajia, niin he tekee puhelimitse ja sitten on myöskin totta kai nämä, niin kuin, että kasvatusta tavataan ja voidaan sitten Skypein avulla valmentaa ja ja myöskin niin kuin ihan mailitse voidaan valmentaa tai chattaamalla voidaan valmentaa. Ja sitten ihan myöskin tämmöiset valmennukset on niin kuin toimivia, että tavataan tämän asiakkaan kanssa luonnossa. Ja lähdetään vaikka kävelemään meren rannalle ja siinä samalla sitten käydään niitä valmennettavia asioita läpi. Ja myöskin sitten näiden yksilövalmennusten lisäksi on ryhmävalmennuksia, jossa vaikka joku ennalta määritelty teema, että on sitten vaikka onnellinen elämä tai parempi ajanhallinta tai ihania ihmissuhteita, niin sitten voi osallistua myöskin tämmöiseen ryhmävalmennukseen. Mistä ihminen osaa valita sitä, että ensinnäkin sitä jo, että onko tämä terapia-asia vai sullahan oli noita esimerkkejä, mutta ehkä ne ei ole aina niin selviä. Noi oli hyviä noin, kun kerroit, mutta joskus voi olla vaikea tietää, että mihin tämä nyt liittyy, niin miten kannattaa lähteä liikkeelle? Mä käytän yleensä sellaista vertausta, että jos sun kroppa on rikki, sä menet lääkäriin,
Mutta jos sä haluat sun kropan kuntoon, niin sit sä meet odot tämmösen oman personal trainerin. Eli terve ihminen menee sitten semmoiselle, missä se haluaa saada asiat parempaan kuntoon. Mutta jos on tavallaan semmoisia asioita, mitä sun kannattaisi menneisyydestä käsitellä, esimerkiksi sulla on vaikea lapsuus, tai sulla on ollut mikävä parisuhde, tai avioero, tai lapsia, tai kakiusattu, tai tämän tyyppinen, niin ne on selkeästi semmoisia, että silloin mennään sinne terapian puolelle. Ja valmennettavan ihmisen tunnistaa siitä, että hän on perusasiat elämässä kunnossa. Mutta hän haluaa vielä niin kuin tavallaan ehkä parempaan kuntoon sitä elämää. Tai esimerkiksi, että sun elämä on tosi hyvässä kuosessa, mutta sä et ole vaan onnellinen siinä sun elämässä. Se on hirveän tyypillinen tilanne tulla sitten valmennukseen. Valmennuksessa olennaista on se, että asetetaan tavoitteita. Ja ihmisellä pitää olla silloin energiaa ja voimavaroja ottaa ne tarvittavat askeleet, jotta hän pystyy saavuttamaan ne halutut tavoitteet. Eli jos sä terapiaan meet, niin siellä jutellaan ja mietitään ja puhutaan ja pohditaan ja niin kuin käydään niitä asioita läpi. Että sä tavallaan sä laitat itse pääsisäisesti tietyllä tavalla kuntoon. Toki valmennuksessakin se tapahtuu. Mutta valmennuksessa olennaista se, että toki että 2 viikon päästä kun me nähdään, niin mitä olennaisia asioita muutoksia sun elämässä on tapahtunut. Mutta ihminenhän on sitten myös aika monimutkainen. Voihan sitä... Meillä kaikilla on varmaan omat juttumme, keskeneräisyytemme. Onhan niitä ihmisiä, jotka käy vuosikaudet terapiassa ja terapia voi sopia myös sellaisissa tilanteissa, ettei ole niin akuutti mikään hätä, mutta saattaa olla niin kuin monta osa-aluetta, että onko se niin kuin mahdoton ajatus, että ihminen on jossain asiassa terapiassa ja jossain asiassa valmennuksessa. Joo, sekin on tyypillistä. Et paljon on tämän tyyppisiä asiakkaita, jotka käy sekä terapiassa sekä valmennuksessa. Ja sitten monta kertaa saattaa tulla valmennukseen ja huomataan, että ehkä se onkin parempi, että hän onkin terapiassa. Ja sitten taas joku terapia-asiakas, joka tulee käymään myös valmennuksessa, niin huomaa, että se valmennus oli itse asiassa mun juttu. Että näin tapahtuu, että eihän se koskaan ole sellainen veteen piirretty viiva. Että se monta kertaa sitten, kun niitä asioita ruvetaan avaamaan ja miettimään ja pohtimaan, niin sitten huomataan, että mikä on se tavallaan se oikea keino sitten päästä siinä tilanteessa eteenpäin. Niin, että kannattaa lähteä liikkeelle eikä jäädä turhaan yrittää niin kuin selvittää, että mihin kategoriaan mä nyt kuulun, vaan ottaa yhteyttä asiantuntijaan ja sitä kautta sitten just löytää näin. Se oman juttunsa. Kyllä, just näin. Sitten kun sä mainitsit näistä erilaisista tavoista, joilla tätä valmennusta voi toteuttaa, niin mistä sen sitten tietää, että mikä mulle sopii? No monta kertaa se on ihan niin kuin sen valmennusmuodon määrittelee sitten se, että missä on valmentaja ja missä on asiakas. Ja jos asiakas esimerkiksi on vaikka eri puolilla Suomea, että on monta 100 kilometriä matkaa, tai esimerkiksi niin kuin, asuu ulkomailla. Niin, ja sitten, että mikä sillä asiakkaalle on luontavinta. Jollekin on esimerkiksi paljon luontevampaa puhua, ja jollekin on taas luontevampaa kirjoittaa. Ja sitten myöskin, että onko se semmoinen, että halutaanko me olla niin kuin ajallisesti sidottuja. Että mikä on se ajankohta myöskin, että joku esimerkiksi, ajatellaan, että vaikka sellaista perheenäitiä, niin hänellä saattaa se mahdollisuus valmennukseen olla illalla 10 aikaa. Niin sitten se saattaa tarkoittaa sitä, että se tulee ne meilitse ne tehtävät ja se käydään sitä kautta läpi. Tässähän tullaan sitten siihen, että ei voi enää sanoa, että niin, mutta kun mä asun täällä syrjäseudulla, niin ei se onnistu, kun ei täällä ole ketään. Joo, ei, se ei ole enää nykypäivää. Että tavallaan vähän niin kuin kaikki on mahdollista. Että jotkut esimerkiksi myös sillä tavalla, että haluaa tavata sen valmentajan ensimmäisen kerran niin kuin kasvotusten. Ja sitten sen jälkeen sit hoidetaan se näiden erilaisten tekniikoiden avulla. Ja sitten vastaavasti se on myös valmentajan mahdollisuus, että jos hän ei esimerkiksi halua hankkia itselleen toimitiloja, niin pystyy tekemään sitä valmennusta sitten esimerkiksi osa-aikaisesti just erilaisten teknisten välineiden avulla. Jotkut sanoo, että mihin niitä valmentajia tarvitaan, että ennenkin on selvitty ja onhan niitä kavereita ja niin poispäin. Niin mitä sä silloin sanot? No, kaverithan on hirveän tärkeitä, mutta ystävillä on olemassa se haaste, että ystävät hirveän helposti neuvoo. Nehän kertoo tosi paljon mielipiteitään. Ja tänä päivänä itse asiassa on aika vähän ihmisiä, jotka oikeasti osaa kuunnella. Kun sä alat kertoa esimerkiksi jostain sun ongelmasta tai haasteesta, ja toinen ihminen alkaa helposti pohtimaan, että no mitenköhän toi pitäisi ratkaista, ja sitten toinen ihminen rupeaa ratkoon sun ongelmia tai neuvoon sua. Jolloin tämä ihminen, jolla on tämä joku akuutti tilanne, saattaa alkaa kuuntelemaan liikaa muita, jolloin alkaa elääkin muiden elämää, eikä sitä oman näköistä elämää. Ammattitaitoinen valmentaja osaa kuunnella oikeasti, koska se on hirveä. Kuuntelemisessakin on paljon erilaisia tasoja. Ja että sä saat oikeasti kuunnella oikealla tavalla, jotta se ihminen uskaltaa kertoa ne oikeat asiat.
Sitten myöskin on tärkeää, että valmentaja kysyy, niin että antaa sen ihmisen itse oivaltaa. Ja sitten taas, jos miettii sitä, että miksi me nykypäivänä tarvitaan valmentajia, niin elämä on aika hektistä. Ja sitten me saadaan aika paljon niin kuin ulkopuolelta erilaista informaatiota, jossa se meidän oma minä helposti unohtuu. Ja sitten meillä on myöskin mahdollisuuksia valita. Vaihtoehtoja on tosi paljon. Et jos mennään muutama 10 vuotta taaksepäin, niin ei siihen aikaan ollut mahdollisuus valita. Ei kaikilla ollut mahdollisuutta kouluttautua tai mahdollisuutta lähteä jonnekin. Tai ei ollut erilainen niin ammatikki. Oli semmoisia, että opiskelit yhteen ammattiin ja sitten pysyt siinä niin kuin yli lopun ikässä. Mutta tämä maailma on muuttunut. Nyt tämä toimenkuva on paljon monimuotoisempaa. Se tulee muuttuu ihan erilaiseksi esimerkiksi siitä, että aika monet meistä tulee tulevaisuudesta työllistämään itsensä projektiluontoisesti, että tämmöiset niin kuin perinteiset vakituiset työpaikat alkaa pikkuhiljaa häviämään, niin tämän tyyppisessä tilanteessa valmentaja on tosi oivallinen, koska hän auttaa sitten löytää niitä ratkaisuja, että mikä on se sun oma roolissa juttu sitten. Ja voihan se olla niinkin, että sitä ei halua ystävien kanssa käyttää sitä aikaa, varsinkin jos sitä aikaa ei ole ihan älyttömästi, niin sitten tällaisiin asioihin vaan haluaa mieluumminkin sitten tehdä ihan muita asioita heidän kanssaan. Kyllä. Sitten on myöskin tärkeää se, että ei kuormita liikaa ystäviä. Koska sitten ystävyydessäkin on kuitenkin tärkeää se, että siinä on semmoinen positiivinen vire, että totta kai jaetaan niin kuin ilot ja surut, mutta sitten se, että jos toisella ihmisellä on tosi paljon rankkaa ja hän koko ajan jakaa kaikki ikävät asiat, niin hän alkaa sitten kuluttaa ja kuormittaa toistakin ihmistä ja viemään hänen energiaansa. Et siinä mielessä, että ystävyydessäkin on niin kuin tärkeää, että on tietyt sopivat rajat sitten, miten niitä asioita käydään läpi. Ja siellä ystävyydessä voi olla myös sit muita juttuja, että voihan olla, että se mihin minä pyrin ei sovikaan enää niin, niille mun ystävilleni. Niin, joo, se on ihan totta. Joo, ja sitten tähän törmään itse asiassa tosi paljon, niin kuin jo pelkästään siinä, kun ihmisiä tulee valmennuskoulutukseen, niin törmää tähän just siinä, että ne ihmiset, kun ne haluaa lähteä toteuttamaan unelmiaan, niin ystävät ei suosittelekaan sitä, vaan ne on silleen, että no hei, että nyt sulla on vakituinen työpaikka ja taloudellinen tilanne on tällainen, että missään nimessä sun ei kannata irti sanoa itseänsä. Ja toinen on ehkä tyylin burnoutin partaalla ja tosi ahdistunut ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin meidän omat pelot, me voidaan helposti neuvomaan muita ihmisiä omien pelkojen kautta, jos meillä ei ole semmoista tavallaan ammattitaitoista niin kuin tapaa käsitellä niitä asioita. Aivan. Ja sekin pitää ymmärtää, eikä se ole mikään niin kuin syyllistämisen paikka, kavereiden syyllistämisen paikka, se olisi liian helppoa lyhytnäköisesti, vaan se on tätä elämää. Sitten joskus pitää mennä eteenpäin eri keinoin, jos haluaa jotain muutosta. Kyllä, just näin. Minkälaisia ennakkoluuloja ihmisillä on valmennuksia kohtaan? No joskus tulee tietysti erilaisia. No alkuvaiheessa oli tietenkin niin kuin erilaisia ennakkoluuloja, kun ihmiset ei oikein tiennyt, että mistä on kysymys. Ja yhä edelleen on paljonkin ennakkoluuloja. Ja mä en ole koskaan hirveästi käyttänyt energiaa niiden ennakkoluulojen muokkaamiseen, koska mä keskityn aina niin kuin siihen, että mitä mä haluan tehdä ja mitä mä haluan viedä eteenpäin. Mutta just tämä esimerkiksi ajatus siitä, että siellä neuvotaan toisia ihmisiä kauheasti, niin se ei pidä paikkaansa. Se on sellainen yleinen harhaluulo, mitä ihmisillä on. Ja sitten on, jossain vaiheessa oli myöskin tämmöisiä niin kuin ajatuksia, että tämä on niin kuin tarkoitettu uusavuttomille ja tapetetaan niille niin kuin, tiedätkö, elämää, että ikään kaupassa tai tekee ruokaa tai jotain tällaista, niin ne oli kyllä kanssa aika kaukaa haettuja. Sitten tämmöisiin kaikkiin törmää aina niin kuin silloin tällöin tai sitten, niin kuin, tai sitten esimerkiksi sitä, että joku voi olla niin kuin valmentaja, vaikkei sillä ole koulutusta, koska valmentajan niin kuin, tavallaan nimikin on semmoinen, että se on vapaasti käytössä. Ihan samalla tavalla terapeutitittelihän on ihan vapaasti käytöstä, että sehän ei vaadi myöskään koulutusta, että vaikka kutsuu itsensä terapeutiksi. Mutta mä en tiedä ketään, joka kutsuu itsensä niin kuin life coachiksi ilman koulutusta Suomen maassa. Että se on myös monta kertaa tämmöistä, niin kuin media hirveän helposti haluaa myydä omia artikkeleitaan ja lehtiään sillä tavalla, että luodaan negatiivisia otsikoita, koska ne jostain syystä Suomessa myy. Ja sitten niitä välillä kun keksitään ihan keksimällä, vaikkei niissä ole mitään niin kuin, tavallaan perää. Mutta ehkä ne on enemmän semmoista niin kuin ihmisten tietämättä liittyviä juttuja.
Niin, aika hyvin ihmiset nyt tietää kyllä, mitä valmennus on. Eli kokeilemalla sitten vaan, saako niistä sellaisia maistiaisia muuten jotenkin? Joo, yksi hyvä maistiainen on mun mielestä se, että osallistuu johonkin ryhmävalmennukseen. Koska monta kertaa ryhmävalmennuksessa se osallistuu vaikka parilla 10 eurolla ja osallistuu sinne pariksi tuntia, niin näkee, että onko tämä semmoinen toimintamalli, mistä tykkään ja mistä en tykkää. Ja tai sitten joskus voi kysyä, niin kun jotkut valmentajat tekee esimerkiksi silleen, että sä voit olla puoli tuntia ilmaiseksi valmennettavana jossakin, että sä tiedät, että, niin kun, että miltä se tuntuu. Ja aika monet kokeilee valmennusta sillä tavalla, että kuitenkin koulutetaan noita valmentajia, niin meidän opiskelijat tekee lopputyönä 4 niin kuin harjoitusvalmennuksia, että ne ottaa aina asiakkaan ja valmentaa heitä 4 kertaa, niin sen saa ilmaiseksi sen valmennuksen, niin monetkin testaa sitä valmennusta sitten sillä tavalla. Mites sen ammattitaitoisen valmentajan tunnistaa? Ammattitaitoisen valmentajan tunnistaa sillä tavalla, että hän ensinnäkin kuuntelee asiakasta ja asiakkaan toiveita ja etenee sen asiakkaan mukaisesti, eikä lähde tuputtamaan omia näkemyksiään tai elämän arvojaan tälle asiakkaalle. Ja sitten tietenkin kannattaa aina kysyä, että onko hän kouluttautunut ja onko hän valmistunut ja onko hänellä mahdollisesti jotain muitakin koulutuksia taustalla, koska yleisesti jotain valmentajat on koulut. Siellä on myöskin muutakin osaamista monta kertaa monellakin taustalla. Sitten voi kysellä suosituksia myöskin. Ja sitten se, että kuunnella sitä itse, että tuntuuko se susta hyvältä se valmennus vai ei. Että tuntuu siltä, että ei kemia toimi, niin sitten kannattaa miettiä, että onko se joku toinen valmentaja tai onko se valmennus ylipäätänsä muututtu. Miten siihen sit sitoutumisen kannalta ja just tämän varmistamisen kannalta, niin kannattaa lähteä mukaan, että miten tällaisia ylipäätään ostetaan tällaisia palveluita? Voiko se niin kuin ostaa ensiksi pariksi tunniksi ja katsoa, vai onko se jotain pakettijuttuja? Kuinka kauan tämmöiset ylipäätään voi kestää, tai minkälaisia tuotteita nämä on? Niitä on vähän erilaisia. Siis valmennusta voi ottaa vaikka ihan tunnin kerrallaan, tai voi ostaa 4 kerran paketin. Sitten on sellaisia valmentajia, jotka järjestää erilaisia niin kuin tämmöisiä valmennuskokonaisuuksia, jotka saattaa kestää vaikka 1,5 vuotta tai vuoden, ja sitten nämä tapaa vaikka kerran kuukaudessa ja tietää päivän yhdessä tai muutaman tunnin yhdessä. Ja melkein kun menee tuonne nettiin ja googlaa ja katsoo, että mitä erilaisia valmennuksia on tarjolla, niin sitten sieltä voi lähteä katsomaan poimiin, että mikä on se semmoinen mun näköinen valmennus. Se saattaa olla, että siellä esimerkiksi jotkut valmennukset on semmoisia esimerkiksi, life coachingin lisäksi siellä on vaikka niin kuin joogaa ja mindfulnessia ja meditaatioa tai liikuntaa tai taidetta. Että aika monetkin niistä rakentaa näistä valmentajista sitten semmoisen vähän niin kuin oman näköisen tuotekokonaisuuden, että se ei ole aina pelkästään puhtaasti sitä valmennusta. Niin kannattaa vähän kuunnella itse, että mikä on semmoinen juttu, mikä voisi mulle sopia. Ja sitten kun esimerkiksi työväenopistoista on tänä päivänä tosi paljon tämmöisiä valmennuskursseja tarjolla, niin kannattaa ilmoittautua niihinkin, koska niitä saa sukat edullisesti sitten sitä kautta. Onko tässä muuten jotain sellaisia muoti-ilmiöitä nähtävissä, kun sä oot jo katsellut tätä jonkun aikaa? No, tietyllä tavalla joo. Että kyllähän silloin esimerkiksi muutama vuosi sitten niin kun puhuttiin, että life coaching on niin kun nyt trendikästä. Mutta nyt esimerkiksi sen jälkeen on niin kun life coachingin lisäksi on tullut esimerkiksi sitten mindfulness on tullut hyvin vahvasti ja varmaan sitten kohta en tiedä, mikä on sitten seuraava versio, mikä tulee sieltä, mutta kyllä nyt aina tulee sellaisia uusia juttuja. Oliko se life coach siis niinku suomalaisena sanana niin tämä elämäntaitovalmentaja, onko ne yksi yhteen? On yksi yhteen. Ja Suomessa on tavallaan 2 kouluttajaa, jotka kouluttaa valmentajia, eli Suomen elämäntaidon valmentaja valmennusakatemia. Sieltä tulee MT-elämäntaidon valmentajia. Sitten meillä valmentamosta nimeltä tulee sitten taas LCF Life Coacheja. Eli me käytetään eri titteliä ja nämä rekisteröityjä tuotemerkkejä. Just. Mutta se on sama asia. Just. Ja tärkeämpää kuin tittelit sitten niin on se, ymmärsinkö oikein, just se, että sunkin mielestäsi tämä, että syntyy se luottamuksellinen suhde ja kokee, että tämä tuntuu hyvältä ja pääsee eteenpäin. Ja kyllä, just näin. Ja se on aina yksilöllistä.
se on hyvin yksilöllistä ja sitten eri ihmisille toimii hirveän paljon eri asiat. Itsekin mäkin aina välillä testaa asioita, että huomaan, että toi toimii mulle ja toi toimii, taas toi, joku toinen juttu sitten taas ei toimi. Ja mä oon ymmärtänyt ja kuullut vähän tuolla, että teidänkin koulutuksesta saa tosi hyvin eväitä sitten tämä valmentaja, kun siis te koulutatte näitä life coachia, niin sitten heillä on, no on puhuttu niistä työkalupakeista ja näin, niin heillä on sitten eväitä, joita he voi niinku käyttää erilaisissa tilanteissa paljonkin. Joo, että eihän sellainen valmentajan perustyökalupakkiin kuuluu ne sellaiset kysymykset, tietyn tyyppiset kysymykset. Mutta sitten niin me käytetään paljon myös muitakin, meillä on erilaisia NLP-harjoituksia ja sitten käytetään mielikuvaharjoituksia ja me voidaan käyttää piirtämistä valmennuksen apuna tai värejä tai kuvia tai ääntä tai kehoa tai kehon liikettä. Et meillä on hirveän paljon erilaisia niin kuin keinoja, miten me päästään sinne. Mitä me voidaan hyödyntää, me päästään niillä sitten siihen tavallaan alitajunnan tasolle, joka, jossa on sitten se meidän sisäinen minä oikeasti on ja joka tietää, mitä me halutaan ja tota, miten me saavutetaan ne. Niin sen takia me käytetään aika paljon tämmöisiä paljon monimuotoisia harjoituksia ja meillä käy koulutuksessa sitten ihan niin kuin semmoiset psykologit, työnohjaajat käy esimerkiksi sitä meidän koulutusta sen takia just, että ne saa sieltä meidän koulutuksesta sitten lisää semmoisia työkaluja, jotka sitten on niin kuin monipuolistaa tai heillä on enemmän niin monipuolisempia työkaluja sitten siinä heidän omassakin työssään. Niin teillä on tämmöinen hyvin ratkaisukeskeinen lähestymistapa. Kyllä, kyllä. Voiko tämmöisestä koutsauksesta olla koskaan haittaa? Koutsauksesta voi olla haittaa silloin, jos ihminen menee valmennukseen silloin, kun hän ei ole valmennettavissa. Et esimerkiksi niin kun, jos ihminen on vaikka masentunut. Niin masentuneelle ihmiselle ei ole hyväksi, että hän asettaa itselleen tavoitteita, koska hän on, ei jaksa saavuttaa niitä tavoitteita, jolloin hän saattaa masentua yhä vielä enemmän, että hän ei pysty niihin. Ja tämmöisessä tilanteessa siitä on niin kuin haittaa. Ja sen takia, niin kuin, jos ihminen on niin kuin vakavasti masentunut, niin häntä ei esimerkiksi voi valmentaa. Mutta valmennuksessa se, että se mitä siinä pääsääntöisesti tapahtuu, niin siinä kehitetään esimerkiksi itsetuntemusta, että mietitään, että kuka sä olet, sä esimerkiksi määrittelet itsestä sellaista, tai etsitään adjektiiveja, jotka kuvaa sua, sä pohdit esimerkiksi, että mitkä on sun arvoja, mitkä on sulla oikeasti elämässä tärkeitä asioita, minkä pohjalta sä teet niin kuin valintoja, ja sitten kysytään, että mitä sä haluat, opit tunnistaa niin kuin asioita, että mitkä on sulle tärkeitä, mitkä tuntuu hyviltä, ja sitten mietitään, että minkälaisia voimavaroja sulla on, tai minkälaisten asioiden avulla sä pystyt niitä saavuttamaan. Silloin me pysytään tavallaan näissä tämmöisissä kehikoissa, niin se on kyllä turvallista. Ja se on kuitenkin aika lailla eri asia, kun lukee esimerkiksi elämäntaito-oppaita, tai joskus mä ajattelen näin ihan tästä meidän yliopistokoulutuksestakin, että ollaan aika teoreettisilla niin kuin alueilla usein, että kaipaisi ehkä sitä enemmän sitä sellaista reflektointia ja muuta, niin näitä ei varmaan kyllä, vaikka lukisi kaikki Dyerin tai Louise Hayn kirjat, jos ei näitä käytännössä jotenkin niin kuin sit treenaa, niin näistä ei varmaan paljon saa yksistään näistä kirjoista, vaikka nekin voi tietysti olla isoja asioita. Joo, ja sitten meilläkin paljon tulee koulutuksen ihmisiä, jotka on lukenut tosi paljon. Ja sehän ei ole tietysti, se ei haittaa, että ihminen on lukenut, mutta jos se on vain ja ainoastaan teoriaa sun päässäsi, niin se ei vielä tee sua onnelliseksi. On paljon tärkeämpää se, että sinä olet onnellinen, kuin se, että sä tiedät kaiken teorian onnellisuudesta. Niin itse asiassa, kun itse olen tutkinut aika lailla tuota kiitollisuutta, niin kyllähän mä osaan sitten sen teorian varassa myös itseni syyllistää herkästi, kun ajatus lähtee kiertämään sitä hölmöä kehää. Joo, just näin. Ja se on kaikista tärkeintä on kuitenkin se, että me eletään todeksi sitä elämää, niin kuin se tietynlaista elämää. Et se on vähän niin kuin, on eri asia esimerkiksi se, että sä katsot telkkarista urheilua tai sä urheilet itse. Niissä on vähän niin kuin, niissä on eri teho. Se on meillä niin kuin hirveän tärkeää se, että me viedään sitä käytäntöön siihen omaan arkeen. Ja myös sitten se armollisuus, että ei, niin kuin elämän ei tarvitse olla sitä, että me koko ajan saavutetaan tavoitteita, vaan se, että me osataan olla myös läsnä tässä hetkessä ja niin kuin nauttia tästä päivästä, koska näistä olemassa olevista hetkistä se meidän elämä kuitenkin syntyy.
Minkä ikäisenä ihmiset muuten yleensä lähtee tällaiseen mukaan? Onko joku semmoinen ikä, jolloin ihmiset herää tähän? Ja onko ne muuten naisia vai miehiä ne asiakkaat? Sekä että. Naisia on toki enemmän, mutta miehiäkin on mukana. Saattaa tulla teini-ikäisiäkin, mutta niitä on vähemmän. Suurin kohderyhmä on tietysti tämmöiset 40-vuotiaat naiset, jotka on jo niin kuin opiskelleet ammatin, luoneet uraa, perustaneet perheen, luoneet kodin. Ja nähnyt tavallaan sen tietyn jutun, mitä ne oli joskus haaveillut, että näin tulee tapahtumaan. Ja sitten kun se kaikki on tapahtunut, niin sitten he onkin yhtäkkiä silleen, niin kuin, että no mitäs nyt sitten, oliko tämä kaikki tässä, en mä ole kannellinen. Niin silloin lähtee sitten pohtimaan monta kertaa, että hei, kuka mä oon ja mitä mä oikeasti mun elämäntä haluan ja mikä mun elämän tehtävä on. Niin se on ehkä se semmoinen niin kuin se suurin kohderyhmä. Mutta toki on totta kai miehiäkin ja sitten on jastakin muistaa, että nämä mentaalitekniikat, nämä sopii hirveän hyvin urheiluun. Eli meillä on esimerkiksi opiskelemassa urheilijoita, jotka vie sitten näitä mentaalitekniikoita sinne jääkiekkoon ja jalkapalloon ja niin poispäin. Me puhuttiin siitä, että minkälainen on hyvä koutsi mahdollisesti, mutta mä vien siltä valinnasta, kun vaikka jos nyt lähtee ihminen kesälomareissulle lasten kanssa, niin se kysyy kavereilta, että hei, että mihin kannattaisi mennä tänä vuonna, että jos mä nyt tästä näin nyt teen päätöksen, että mä lähden etsimään nyt valmentajaa, niin mitä mä teen? No, vois vaikka mennä. Niin kun mennä nettiin ja etsiä sieltä hakusanalla valmentaja tai life coachia, se on yksi tapa. Ja sitten, sitten Suomen coaching-yhdistyksen sivuilla, niin siellä on esimerkiksi valmentajia esillä. Sieltä voi valita katsoa, että onko siellä joku sopiva valmentaja. Sitten voi Facebookina on hirveän hyvä laittaa sinne vaikka viestin, että hei, mä oon etsimässä itselleni valmentajaa, ketä te suosittelette. Ystäväpiiristä, mitä luultavimmin löytyy kyllä joku, joka on varmasti käyttänyt valmentajaa jollain tavalla tai kuuluu jostain valmentajasta, niin sieltä kautta voi esimerkiksi sitten lähteä löytämään. Ja sitten vaan lähettää tälle valmentajalle sähköpostia tai soittaa hänelle. Tai... Niin, just näin. Lähettää viestiä ja soittaa ja kertoo vähän esimerkiksi, että mulla on tällainen elämäntilanne tällä hetkellä ja mä oon miettinyt, että voisin, että ehkä sopisiko mulle valmennus tällä hetkellä. Ja sitten voi se valmentajan kanssa jutella ja miettiä, että okei, että onko se valmennettavissa ja miten se valmennus sitten sisältää, että niin kannattaa varautua ja kuinka monta kertaa siihen mahdollisesti sitten tarvitaan. Ja mitä se kustantaa. Ja sehän ei vielä sitouta ihmistä mihinkään, että aina voi kysyä. Joo, aina voi kysyä, just näin. Ja kannattaa kysyä. Kyllä. Niistä teidän palveluista, niin kertoisitko sä vähän niistä? Ensinnäkin teillähän on semmoinen nettisivu kuin www.valmentamo.fi, ja sieltähän nämä kaikki tiedot myöskin löytyy, mutta kerro nyt vähän niistä teidän palveluista. Meidän tärkein palvelu on, tärkein koulutus on se, tai tärkein palvelu, mitä me tarjotaan, on se meidän Life Coach-koulutus. Ne kaikki pyörii sitten aika lailla sen ympärillä. Eli tämä Life Coach-koulutus on vuoden mittainen koulutus, jossa sitten saa työkaluja siihen, että valmistuu valmentajaksi. Ja sitten se on myös matka itseen, löytää sen oman parhaimman minän ja oppii tietämään myös itse, että mitä omalta elämältä haluaa ja se oma elämäntehtävä kirkastuu sitten siinä samalla. Mutta sen lisäksi me tehdään erilaisia räätälöityjä koulutuksia, esimerkiksi vaikka terveydenhuollon henkilökunnalle tämmöisiä, että jos halutaan tehdä vaikka joku elämäntapamuutos, niin siihen voidaan tarjota näitä valmennuksellisia työkaluja. Sitten me tehdään yrityksille erilaisia hyvinvalmennuksia liittyen ajanhallintaan, stressinhallintaan, voi olla tiimin parantamiseen, tiimityön parantamiseen, luovuuden kehittämiseen ja niin poispäin. Ja sitten tehdään myöskin sit esimiehille valmennuskoulutuksia, eli tämmöinen valmentava esimies niin, tai valmennuksellinen esimies, niin se on tällä hetkellä semmoinen, mikä kasvaa koko ajan, koska tämmöiset valmennukselliset taidot esimiestyöskentelyssä tulee tulevaisuudessa ole hirveän tärkeitä, koska nuorta sukupolvea ei voi enää johtaa käskyttämällä, vaan heidän kanssaan enemmän sparraillaan, joten se vaatii esimiehellä tietyn tyyppisiä taitoja sitten. Ja vanhemmastakin sukupolvesta saattaa saada enemmän niin sanotusti irti, jos käyttää vähän parempia mekanismeja. Kyllä, kyllä, just näin. Mä olen muuten just toivaltanut, että tämä koulutus sopisi mulle varmaan tosi hyvin, tämä teidän koulutus, koska ei kerrota tätä nyt kenellekään muulle, mutta mulla on vähän sellainen juttu, että yksi haaste, että mä oon aika kova just neuvomaan. Että itse asiassa mä oon ihan perinnyt sen. Ja mä en ole koskaan tykännyt, että mua on neuvottu, mutta mua on neuvottu tosi paljon ja se on niin kuin, en tiedä kuinka monta sukupolvea tullut niin kuin mukana. Niin mullehan tekisi tämän kaltainen koulutus varmaan hyvää, vaikka mä just mietin, kun mä oon aika paljon käynyt kaiken maailman kursseja ja
ja niin edelleen viimeisen 10 vuoden aikana, mutta tämä kun puhuit, niin osa varmaan ihmisistä on tällaisia herkästi, ja sä sanoit, että aika monet meistä on sellaisia neuvojia, että ei tämä niinku sinällään mikään suuri häpeä tämä tunnustus on, mutta mulle se tekisi varmaan tosi hyvää ja mun kaltaisille ihmisille. Ja muutakin, kun on tosi puhelias. Joo, ja sitten se, että oppii sen tavallaan, kun mikään ei voi olla tavallaan tokea, että se sitäkin sanoisi sulle, että älä neuvo. Se poisoppiminen on kauhean vaikeaa, että pitää saada sitten työkalut siihen tilalle, että miten mä sitten siinä juuri tilanteessa toimin. Ja se on se olennainen juttu, koska se on sitten se tie vapauteen siitä neuvomisesta. Juuri näin, ja sehän on just niin terveyden edistämisessäkin, että me tiedetään, että eihän me voida auttaa ihmistä niin, että lopeta se tupakan poltto. Että ei siihen vaikka kuinka monta kylttiä rakentaisi, ja okei, se voi tehota joihinkin, mutta useimmiten kaikissa näissä terveydellisissä jutuissa, hyvinvointiin liittyvissä, me tarvitaan jotain tilalle. Tätä on yritetty tosi paljon ihmisiä niin kuin muuttaa sillä, että vaan sanotaan, että älä, mutta se ei ole tehonnut. Eikä kieltäminen ei toimi tavallaan, koska sitten jos mennään ihan siihen mielentason toimintaan, että sä mietit sitä sun tietoista mieltä ja alitajuntaa. Alitajunta kuitenkin ohjaa meitä kaikista eniten, ja alitajuntahan ei ymmärrä kieltoja ollenkaan. Niin sen takia se ei toimi, sen takia pitää aina miettiä, että mitä kohti on menossa. Ja minä ainakin esimerkiksi syyllistän itseäni jopa sillä, että kun tulee neuvottua, että jälkikäteen tulee sitten, että voi hitsi, että olisipa voinut. Tämä liittyy myös vanhemmuuteen. Ihan ratkaisevasti mä uskon, että lapset kasvaa aivan erilaisiksi, jos vanhempi pystyy tukemaan sen lapsen omaa ajattelua, eikä että älä nyt sitä puhe ja älä nyt tätä ja niin edelleen. Kyllä. Ja sitten niin kuin mua on kasvatettu silloin, sillä tavalla älä, ei. Niin sitten se on ollut semmoinen niin kuin iso tie tietysti siitä, niin kuin, että löytänyt sieltä sen oman vapauden pois. Mutta sitten meidän Ella, joka on nyt 8-vuotias, niin häntä mä oon valmentanut ihan siis niin kuin 3-4-vuotias saakka sillä tavalla, että mä kysyn aina häneltä erilaisia kysymyksiä, ja kyllähän hän on oppinut hirveän ratkaisukeskeisyys. Just. Hän aina miettii, niin kuin, että miten tämä asia ratkaistaan, sitten hän tekee välillä vähän liian kiinnokkaasti, mutta parempi niin. Niinpä, ja sitten se, että itseluottamuksen kannalta ja luottamus elämään rakentuu varmaan sitä kautta, että jos voi luottaa itseensä, niin paremmin voi luottaa elämään ja muihin, ja se luo aika erilaisen pohjan kuin silloin, jos elämä on pelottava paikka ja musta ei ole mihinkään. Just näin. Sä oot maininnut tuon vapauden muutaman kerran, ja sähän oot kirjoittanut aiheesta kirjan. Joo. Kerro siitä kirjasta jotain. Joo, se on sellainen kirja, että mä ajattelen, että aika monet ihmiset haluaa olla niin kuin vapaita ja oman elämänsä johtajia. Mä haluaisin kirjoittaa siitä kirjan, että miten se onnistuu. Ja se lähtee siitä liikkeelle, että sä opit johtamaan ensinnäkin sitä sun omaa mieltä. Ajattelemaan oikealla tavalla, koska kaikki lähtee aina korvien välistä. Mutta sitten yhtä lailla, että osaa myöskin johtaa niitä omia tunnetiloja, sekin on tärkeää, koska tunteet vaikuttaa hyvin paljon meidän tekemiseen, ja tunteet on sitten tavallaan sen avulla meidän sisäinen minä puhuu. Ja eikä tosiaankin mielen ja tunteiden johtamisesta niitä tekniikoita, plus sitten, että siinä käydään läpi sitä, että miten sä kehität sun itsetuntemusta, opit tunnistamaan sitä, että kuka sä olet. Et hirveän useinhan ihmiset niin kun vastaa, kun heiltä kysytään, että kuka sä olet, niin he vastaa aina oman nimensä, ikänsä, ammattinsa, asuinpaikan ja siviilisäädyn. Mutta se ei tavallaan kerro siitä, että kuka sä olet ihmisenä. Eli esimerkiksi just adjektiiveillä, että minkälainen sä oot ihmisenä ja minkälaisista asioista sinä pidät ja mistä sä et pidä ja miten sä käyttäydyt erilaisissa tilanteissa, niin ne on niitä asioita, millä sä pystyt kehittämään sitä sun itsetuntemusta. Ja sitten se, että mistä sä tiedät, että mitä sä haluat, koska sitä kohti sä haluat mennä, niin et sä oppii kuuntelemaan tunteita. Et jos joku asia tuntuu hyvältä, innostavalta, inspiroivalta, tuottaa intohimon tunnetta ja niin poispäin, niin että sä opit kuuntelemaan tunteita oikealla tavalla, niin sitten sä tiedät, että mikä se sun polkus on, että mitä kohti sun kannattaa mennä. Ja sitten just tämmöistä itsensä voittamista erilaisista tilanteista ja sitä oman polun rakentamista eteenpäin, niin sen tyyppisiä juttuja. Ja mä olen hirveästi tykännyt siitä kirjasta, että mä saan sitten tosi paljon hyvää palautetta, että se on auttanut heitä elämässä heikkoina hetkinä eteenpäin, ja se on ollut tietysti hirveän kiva, että on saanut semmoisia työkaluja sieltä, että joita on pystynyt sitten hyödyntämään, että mä kirjoitan hirveän maanläheisesti. Että mä en ole mitenkään millään lailla mikään tieteellinen ihminen, että mä oon hyvin semmoinen yksinkertainen, konkreettinen ja niin maalaisjärjellä arvostettu. Ja se on sitten ollut se mun tapa tehdä näitä asioita. Tästä tuli muuten sellainen asia mieleen vielä, että kun puhutaan kehittämisestä ja polusta ja niin edelleen, niin sitten tulee tämä ikäkysymys. Heräs mulle tässä mieleen, että milloin on liian vanha valmennettavaksi tai milloin on liian
vanha lähtemään niin kuin sille itsensä kehittämisen ja itsetuntemuksen tutkiskelun polulle? Ei ole koskaan liian vanha. Et sitä voi niin kuin, itsetuntemusta voi aloittaa, itsetuntemuksen kehittämisen voi aloittaa ihan milloin vaan. Sitä voi harrastaa ihan koska tahansa. Et pääsee vaan, että on niin kuin itse halukas siihen ja valmis siihen. Muuten... Siihen ei ole koskaan liian vanha. Että esimerkiksi hirveän hyvää tekee monille tämmöisille, jotka jää esimerkiksi eläkkeelle, niin heille on myös tarjolla valmennusta, koska yhtäkkiä sulla onkin tiedätkö, niin kuin ihan täynnä, niin kuin, että sulla on kalenterit aikaa, niin kuin, että sä voit lähteä tekemään asioita, niin tota, ja se on ihan uudenlainen siirtymä sitten niin kuin, uudenlaiseen elämään ja vapauteen ja mahdollisuuteen, niin silloin esimerkiksi valmennus on tosi niin kuin, hyödyllistä ja suositeltavaa. Mutta entäs sitten, jos ihminen kokee, että hän on itsekästä lähteä nyt tässä kauheasti omia asioita niin kuin pohtimaan ja se on oman navan tuijottamista ja näin, niin mitä sä näille ihmisille sanoisit? Ihminen voi olla itsekäs terveellä tavalla tai epäterveellä tavalla. Eli epäterveellä tavalla, kun ihminen on itsekäs, niin hän ei, ei huomioi muita. Ja sitten, jos on terveellä tavalla itsekäs, niin tuntee itsensä, pitää huolen omista rajoistaan ja kunnioittaa muita. Ja siinä on, se on olennainen ero. Että se itsekkyys voi olla sitä, että teet sen muiden kustannuksella, että sä teet sen omalla kustannuksella. Teidän näistä valmennuksista, niin onko siellä nyt alkamassa jotain lähiaikoina? Maaliskuussa alkaa seuraavat 2 koulutusta ja tällä hetkellä tietysti parhaillaan otetaan opiskelijoita sisään ja ensimmäiset paikat on jo avattu. Ja maaliskuussa sitten taas niin kun aloitetaan ja koulutus kestää vuoden ja koulutus tapahtuu Helsingissä, joo. Mutta se ei ole sitä, että nyt pitää hakea vuosi opintovapaata ilmeisesti. Ei. Tämä on 30 lähiopetuspäivää vuodessa, eli 3 päivää kuukaudessa, ja sen pystyy hyvin työn ohessa myöskin toteuttamaan, suorittamaan tämän koulutuksen. Et vaatii sitten tietysti sen, että työnantajalta saa sitten sen 3 päivää kuukaudessa vapaaksi, mutta hirveän monet saa sen vapaaksi jopa niin, että työnantaja myös maksaa sen koulutuksen, mikä on ihan asia, ja sitten samalla voi tehdä näitä koulutukseen kuuluvia harjoitusvalmennuksia niin kuin sitten siellä työpaikalla. Että maksaa sitten vähän sillä tavalla sitä koulutusta takaisin. Tuleeko näistä muuten näistä toistakin ihmisistä sitten nimenomaan työelämään erikoistuneita life coacheja? Jokainen valmentaja, joka meiltä valmistuu, niin heidän kanssa pohditaan sitä, että mikä on heidän polkunsa. Eli heistä ei tule pelkästään life coacheja, vaan meillä on opettajia, jotka alkaa opettaa elämäntaito-oppiaineina, tai että he alkavat valmentaa rehtoreita ja opettajia. Tai sitten se voi olla vaikka lääkäri, joka sitten miettii, että millä tavalla hän voi niin kuin valmennuksellisesti auttaa niitä asiakkaita vaikka työssä. Vaikka jos olet vaikka työterveyslääkäri, niin silloin sä voit esimerkiksi kohdata sen asiakkaan niin, että mietitään, että minkälainen sun hyvinvointitavoitteet on vaikka vuoden kuluttua. Ja sitten lähdetään rakentamaan sitä suunnitelmaa, jotta se toteutuu. Että se ei ole vaan pelkästään se tarkastus siinä silloin työhön tulossa tilanteessa. Sitten on just näitä urheilijoita, jotka alkaa sitten esimerkiksi urheiluvalmentajiksi. Sitten on, meillä on nyt tämmöinen lastentarhanopettaja, niin hän alkoi perhevalmentajaksi ja valittiin yhteen kuntaan suunnittelemaan perhevalmennuspalveluita. On laulajia, jotka rupeaa sitten valmentamaan laulajia, ratsastajia, jotka rupeaa valmentamaan ratsastajia. Eli aika monet ottaa sen vanhan työnsä siihen valmennukseen mukaan ja vie sen sinne omalle alalle, koska valmennusta tarvitaan kaikkialla. Sitten on toki niitä, jotka alkaa tekemään töitä niin kuin life coachina, mutta he voi olla, että heillä on yhdistettynä niin kuin, sekä ammattijärjestäjiä ja life coacheja. Tai joku voi olla energiahoitaja ja life coachi, tai personal trainer ja life coachi. Et siellä on, me katsotaan aina sellainen, me rakennetaan sellainen tietynlainen brändipaketti sen vuoden aikana, koska hyvinvointialalla on paljon ihmisiä, jotka on tosi taitavia siinä työssään, mutta he ei osaa brändätä itsensä, he ei osaa myydä eikä markkinoida itsensä, niin me käydään myös niitä asioita heidän kanssaan läpi. Eikä välttämättä pitää itsestään huolta. Niin, sekin on totta. Että sekin on hirveän tärkeää. Kyllä. On aika vaikea jaksaa varmasti siinä työssä, jos sitä tekee sydämellä ja sitten laiminlyö itseään, kun tarvitsijoita on joka puolella ja niin edelleen. Kyllä, se on just näin, että itsestä täytyy aina pitää huolta, koska jos sä et ole kunnossa, jos ei sinulla ole virtaa, niin sitä ei voi antaa kellekään muillekaan. Te olette saaneet siinä sitten näitä korkeasti koulutettuja ihmisiäkin yhä enemmän mukaan. Meillä on koko ajan korkeasti koulutettuja ihmisiä niin kun, ja juristeja ja virkamiehiä. Ja meillä on vaikka mitä meidän koulutuksessa. Ja sitten on tietysti ihan nuorempiakin ihmisiä. Että kyllä meillä voi olla, niin kun, meillä voi olla siellä on tarjoilijoita ja on toimittajia ja myynnin ihmisiä. Ja meillä on yritysvalmentajia, monikin sellaisia, jotka on tehnyt niin kuin
yritysvalmennuksessa puolella jo pitkän uran, niin tulee hakemaan meiltä ihan uudenlaisia työkaluja siihen. Meillä on tosi niin kuin, mä tykkään meillä hirveän monipuolista ja tasokasta porukkaa niissä koulutuksissa, ja se on mun mielestä tosi, tosi hieno juttu. Niin, se ihmisen viisaus ei tule kyllä yksistään tutkinnon kautta, että siinä mielessä kenenkään ei tarvitse itseään aliarvioida. Joo, ja sitten mä aina niin kuin, mä käytän tällaista sanontaa, että jotkut ihmiset uskoo tieteeseen, jotkut uskoo itsensä, jotkut sekä että. Ja jokainen sitten hakee siitä sen oman polkunsa, että mikä on se mun juttu. Mä haluaisin kysyä sulle vielä tästä lopuksi, että anna nyt joitakin vinkkejä, kun uusi vuosi on tulossa ja näin, niin anna meille jotain vinkkejä. Uutena vuotena voisi miettiä sitä asiaa, että mikä on niin kuin tässä edellisessä vuodessa, mikä on edellisenä vuonna mennyt hyvin ja miten mä voin säilyttää niitä asioita tulevana vuonna. Ja sitten voi miettiä sitä, että mikä on sellaisia asioita, joiden mä olisin halunnut olevan toisin. Ja sitten miettiä, että mitä mä haluaisin niihin tilalle. Että jos lähtee niin kuin muokkaan niitä unelmien vuotta, niin voisi miettiä sitä, että minkälaisissa asioissa mä yleensä elämässäni onnistun ja miksi. Ja silloin tulee tietäneeksi ne, että mitkä on ne mun omat menestystekijät. Ja niiden avulla voisi lähteä muokkaan sitä uutta vuotta, niin sillä tavalla myöskin sitten onnistuu. No niin, tämä on sellainen harjoitus, joka munkin kannattaa todellakin tehdä. Mä kiitän sua tästä juttuhetkestä, ja tässä on paljon mielenkiintoista asiaa, joista voisi jatkaa, palataan näihin vaikka myöhemmin. Teistä saa tietoa osoitteesta www.valmentamo.fi, ja kirjan nimi on siis Vapaaksi, ja kiitos. Tämä on ollut mukavaa. Tämä on ollut hauskaa. Kiitoksia sinulle.